SM-kisoja varten. 18-vuotiaiden sarjan ennakkosuosikki oli Toni Nieminen, joka lauantain joukkuekilpailussa ja harjoituksessa oli onnistunut hypyissään hyvin. Toni liitää ensimmäisellään 88,5 metriä. Jyväskylän Risto Jussilainen räväyttää kuitenkin kierroksen pisimmän hypyn. Jussilaisen venytykselle mittaa 92,5 metriä ja johtopaikka ensimmäisen kierroksen jälkeen. Toisella kierroksella Sotkamon Topi Sarparanta näyttää, että yhdistetyn mies on kovaa erikoismäessäkin. Yhdistettyyn 18-vuotiaiden Suomen mestari leiskauttaa 84,5 metriä ja siirtyy johtoon. Nyt on vuorossa Toni Nieminen. Ponnistus ei osu kohdalleen ja Toni epäonnistuu täysin. 60-metrisellään Toni putoaa kisassa 11. Risto Jussilaisen kantti kestää loppuun asti. Jussilainen hyppää 84 metriä ja on 18-vuotiaiden Suomen mestari. 16-vuotiaissa hallitsi Lahden Janne Ahonen. Toisella kierroksella Ahonen venyttää kilpailun pisimmän hypyn 94,5 metriä ja uusi mestaruutensa. Ahosta pidemmälle pääsi Puijolla Ari-Pekka Nikkola, joka koehyppäjänä leiskatti 96 metriä ja on palaamassa Suomen mäkihyppäjien kärkijoukkoon.